Aika moni kysyy, että miltä mun huone näyttää täällä uudessa kämpässä, joten me mennään. Täällä on epic setup of... room that I make very good many videos in and also sleep. So, me ei jatketa englanniksi. Tässä on mun sänky. Siellä on... Täältä puuttuu... Siellä on kakka-emoji, siellä on vitun vihanen emoji, siellä on sydäntyynyjä, ne on 5/5. Täällä on tämmönen hieno patterni. Se on pehmeä. Joo, se on pehmeä. Sitten täällä on tietysti kaikki mitä yöpöydällä tarvitaan. Meillä on herätyskello, jossa ei ole patteria. Meillä on Nivea Face Moisturizer. Meillä on 2 kektarraa, joille mä en ole keksinyt paikkaa. Ja meillä on lip balm. Vaseline lip balm. Kyllä. Sitten no, täällä on nää mistä varmaan Titlekin kertoo Meidän Toto, siellä on meidän ykä. Ja siellä ylhäällä näkyy meidän hökäle, joka eräs kaunis päivä, the bird kinda did a thing. Mulla ei ollut mitään hajua, mä olin tyyli viikon poissa. Ja sitten kun mä tulin takaisin, Toto ja ykä oli pois häkistä, ne oli pois häkistä. Ja sitten mä kuulin häkin sisältä semmosesta pikkukopista vieläkin linnun ääniä, ja mä kurkkasin sinne ja siellä oli vittu hökäle. Et they did a thing. Oh, vittu, siellä on orava. Mitä vittua? Mitä sä teet? Varastaaksä meidän talipallot? Hei Kurre, voitko painua helvettiin? Orava. Menikö se pois? Tuli kohtelias orava. Kuitenkin, tosiaan tossa on toi telkkaripöytä. Siinä olisi vieläkin televisio, joka siis oli ennen tässä, mutta mä paskoin sen vahingossa, niin se on 5/5. Sitten meillä on tietysti täällä tää minijääkaappi, että saa nopeasti juotavaa tästä näin. Skrrt. Ja meillä on hylly täynnä random paskaa, missä on Alisan meikkipeili, johon ehkä syttyy valo. Mut se ei sammu. Joo, tässä ei ole varmaan mitään kertomisen arvosta. Aika eeppistä, siellä on kanssa kakkaemoi. Sitten tietysti täällä on tää kaikista pyhin. Täällä on my gamer chair. Edgepixillä on sama, sen takia se on paras. Sitten siellä on täällä on vessapaperia. Se on tosi tärkeää, kun on flunssaa liikkeelle, niin saa nenän pyyhittyä. Sitten meillä on täällä luikkauksella piilossa switchi, joka on siitä siisti, että okei, me ei irroteta sitä. Mä kuitenkin täällä on nyt yritetty laittaa nyt johtoja silleen siististi, ja tää switchi menee täällä tämmöiseen HDMI-jakajasysteemiin, joka menee tohon näyttöön. Joten kun mä käynnistän switchin, mä en oo kokeillut tätä vielä, onhan se on väärä nappi. Niin teoriassa, Halo? Mitä vittua switchi? Se toimi, mutta mä olin liian kiireenä. Noni, eli kun mä käynnistän switchin, mä en tiedä miksi vitossa se ei käynnistynyt. Toi näyttö aukeaa ja sinne tulee toi switchipaska. Ja sit pääsee nopeasti pelaamaan ihan vaan niinku käynnistämällä se switchi. Ja sit kun mä sammutan switchin, niin sen pitäis mennä takaisin tietokoneelle. Jep. Noniin, tää oli vitun siisti ja tosi järkevä juttu. Ja tosiaan siellä näkyy Luigi's Mansion 3. Siitä tulee Alisan kanssa live streami perjantaina, eli kai tänään. Tää saattaa tulla perjantaina, mä kuvaan tätä nyt keskiviikkona. Sitten tosiaan, ykkösnäyttö 144 Hz, 1080p. Kakkosnäyttö ollut ikuisuuden mukana menossa. Tää on joku Bengu. Mä oon vittu tiputtanut tän lattialle, mä oon kaatanut tän päälle vettä. Mä oon tehnyt täällä ties vaikka mitä, mut se toimii niinku vieläkin. Ja se maksoi joku 10 joskus. Ja sitten toi on se telkkari, minkä mä varastin siinä yhdessä videossa, mutta nyt äidillä on uusi telkkari, niin se on taas varastettu. Joo, sä saat se. Rauha. Anna tänne se. Ja nää lautaset, kun sä hajotat ne kaikki. Mä lautas sun kanssa. Mä otan sen nyt just! Joo!
Joo, ei ihmeellistä. Täällä on tää Snowball, mikä on ollut mun mukana päivästä yksi, jonka näkee siitä, että tästä puuttuu uu. Ja siinä on eBayn tommonen standi, siitä aika paljon kysytään. Sen pitäisi olla silleen, että tässä alapäässä on semmonen juttu, millä sen saa kiinni pöytään. Mutta se jätkä, jolta mä ostin ton eBays, unohti lähettää mulle sen kiinnikkeen, millä saan pöytään. Niin, se antoi mulle rahat takaisin ja mä iskin sen tohon lampun jalkaan. Toi on aika paska, se olisi paljon parempi, jos se olisi tossa kiinni, koska se on aika vaikea saada mahtuun pöydälle ja se kippaa helposti. Mutta ehkä joku päivä mä vielä ostan uuden mikin, koska toi on kirjaimellisesti ollut tässä päivästä yksi. Varmaan joku 5 vuotta ainakin, ehkä 6. Joo, Audio-Technica, ku vitu MX40, Razer, toi on Detatter Chroma ja toi on kai Black Widow Chroma X, koska tää on tää metallinen. Sitten täällä on Interwebs, täällä on Computerwebs, johon toivottavasti pian uutta näyttistä. Täällä on nää vitun Trustin kaiuttimet, mitä en suosittele ostamaan todellakaan. Tää on nyt vittu 4. pari tämmösiä, kun mä vaan ostin nopeesti jotkut. Tiettekö, 80 ajattelen, varmaan toimii. Tää on 4. pari, koska aina kun ne on, niin ne on jonkun viikon. Sitten rupee käymään silleen, että ääni kuuluu ensin vaan toisesta kaiuttimesta. Sitten käy silleen, että kun sä katot jotain, niin se ääni pikkuhiljaa hiljenee. Sitten se rupee sähiseen vitusti ja katkee. Sitten sun pitää laittaa kaiuttimista vitusti volaa. Sitten se toimii hetken, sitten se rupee taas tippuun ja pois. Ja mä oon vittu palauttanut 4 paria näitä, ja mä en enää jaksaisi palauttaa näitä. Vitun paskat, 5/5. Mutta joo, älkää ostako näitä. Kaikki muu tässä on ihan hyvää, paitsi noi vitun paskat kaiuttimet. Ja tietokoneen speksit löytyy deskistä, mutta tosiaan, toivottavasti uutta näyttistä pian. Saiskohan tän tästä nopeasti auki, niin vois näyttää silleen siististi. Tää on kanssa, mä sain meidän yksi perhetuttais semmonen äitipuolen tyttären aviomies kasas mulle alun perin koneen. Kiitoksia hänelle. Kun mä olin 13 ja mä oon sitä päivittänyt yksi osa kerrallaan niin kauan, että tää on tavallaan vieläkin se sama kone, paitsi että tässä ei oo yhtäkään samaa osaa. Tää on tosi pölynä. Mä en muista milloin mä oon viimeksi pyyhkinyt täältä pölyt. Mutta siellä pyörii 1060 3GB, jonka mä sain silloin kun bitcoinit oli kovimmassa huudossa, niin mä astin ton alennuksesta. Oisko ollut 200 € Black Friday alennuksesta. Siellä on toi EVGA joku, olisiko se ollut 650. Joo, on se 650, tuolla lukee. Niin se on kun multa meni virtalehen ajalle, niin se on tommonen modulaarinen. Sieltä löytyy, siellä on teran kovalevy, sitten mun vanhasta koneesta joku 250 gigan kovalevylle ei käytännössä tee mitään, mutta mä iskin sen sinne läpällä. Ja sit tuolla päällä on SSD. Siellä pyörii Ryzen 1600, jonka mä kanssa koppasin aika halvalla, koska siitä oli se laatikko oli hajalla. Ja se oli Ideaparkin poverin siellä. Tiettekö te, out, mikä vittu se sitten onkaan, jos niillä on jotain sellaisia pikkuviallisia tuotteita. Et siitä oli boksi vähän vääntynyt, mutta se itse prossu toimii. Sitten mä astin vähän tuollaisen paremman emolevyn, koska mulla on traumat, mulla kerran emolevy hajos. Kukaan ei varmaan muista niiden emolevyä, mutta oli joku Asus Pro jotain. Niin se tukee niitä uudempiakin Ryzeneita BIOS-päivityksellä, mikä on tosi hyvä. Ja sit, no kaikki tietää, siellä on 16 GB DDR4 Corsairin Engines, joka on 5/5. Tietty, täältä löytyy ledit tuolta ja sit toi on se. Eiku, tää on ainoa osa. Mun siinä alkuperäisessä koneessa oli vihreä ja sininen ledituuletin. Tää on ainoa osa, mikä on siitä koneesta vielä olemassa. Aika eeppistä. Siellä se hurisee. Mä laitoin sen kun... No itseasiassa mä laitoin sen vaan sen takia, että tuolta tulee tommonen sininen hohto noista reijistä. Mutta siellä se nyt vittu on. It is very good computer. Se on toiminut. Siitä on päivitetty joka ikinen osa, paitsi toi tuuletin. Mut joo, eikä siinä. Ai niin. Ja sitten meillä on vielä tää aika siistii. Tää on 10 lamppu verkkokaupasta. Nyt se on valkoinen. Sieltä pystyy laittamaan, että kuin valkoinen se on. Ja sitten, no, tää on aika pettymys, koska nämä värit ei ole kauhean kirkkaita. Näkyis paremmin, jos täällä olisi oikeasti pimeätä, mutta sitten se muuttaa sitä
huoneen semmoiseksi jonkin väriseksi, mitä sä ikinä haluutkaan. Mutta on aika kätevä, että voi vaan sammuttaa sängystä. Ja... En tiedä. Joo, eikä siinä. Ihan hyvin. Nää oli, mä voin laittaa kuvan, mulla oli ne johot vaan tossa pöydällä. Niin siellä oli ihan helvetin monen johto. Se ei ole nytkään kauhean hyvä, mutta se on vähän parempi. 5/5.